Tässä olisi Qpad 5K-hiiren purku- ja modauspätkä. Tässä on itse hiiri, ja siitä on otettu jo johtoja pois, koska se on helpompi tässä valossa tehdä. Täällä on 4 ruuvia pohjassa, jotka pitää poistaa, että tämä saa auki. Tässä näkyy 2 niistä ja toisella puolella on 2. Eli tämän tarran alla on nämä 2, ja sitten tuossa äsken näkyy toi Glide, Skate, Tassu, miksi sitä haluaa kutsua. Nämä on ne ruuvit, mitkä siellä on, nämä isommat. Silloin sitten tämän jälkeen sen pystyy vähän nostamaan tästä saumasta, niin se nousee suoraan ylös. Ja täällä on tää liitin, minkä mä oon ottanut, tai siis johtoliittimestä irti, joo. Ja se toinen liitin, mikä siinä näkyy, niin on sitten siihen hiiren johdolle. Mä purin tää sen takia, kun mä halusin nähdä, mitkä kytkimet täällä on, ja sitten mä halusin eliminoida sen hohteen, mikä tuossa on tuossa alkuperäisessä rullassa. Omronit nää ilmeisesti on, en ole ihan varma. Tosiaan pistin tämän mustan tähän ton alkuperäisen kirkkaan tilalle. Toimii ihan hyvin nyt modattuna. Kerron tässä ihan juuri, että mitä mä sille tein. Että se mahtuu tuohon. Tosiaan tää originaali on tämmönen kirkas ja siitä tuli toi LED-valo läpitte. Ja se häiritti mua. Tässä on se LED, joka hohti siitä läpi. Tässä piti modata sen verran tätä akselia ainakin, koska se on pikkasen paksumpi, tai oli molemmista päistä paksumpi. Mutta nytten tosiaan, kun näkyy, se on tämmöinen tasapaksu, kun leikkasin sitä. Koska tässä alkuperäisessä rullassa se on tällainen ohut tuosta kohdin, että se menee siihen sopivasti siihen, mihin se kuuluu, jos muuten mahdu. Se näkyy tosiaan sen vielä kerran. Leikkasin sen tavallisella mattopuukolla. Sitten tämä toinen pää oli tämmöinen paksu tappi, mikä napsautin ihan kylmästi sivuleikkureilla pois siitä. Että se on oikein pituinen ja mahtuu tuohon ja on suorassa. Tässä on se reikä, mihin se tulee. Tämä on pikkasen isompi tämä originaali rulla, mutta veikkaan, että se toimii nyt tämän videon tehtyäni. Ja koko homman kasaan saatua, niin voin todeta, että se toimii. Se on pikkasen matalampi, mutta sitä pystyy käyttämään ihan hyvin. Klikki toimii kaikki. Se on ihan kiva, ettei se törrötä edes siinä niin paljon kuin se törrötti alun perin. Tässä nyt näkyy, miten se väri koordinoituu tuohon ja se vähän alemmaksi jäi kuin mitä tuossa näkyy, mutta ihan hyvä. Ja tosiaan tässä on tämä emo tai päälevy tälle hiirelle, mainboardi. Tähän on tämä näiden switchien boardi, ja se tulee tosiaan tuohon tolle, että siinä on tuommoinen kannake sille rullalle. Niin sen takia sitä piti modaillakin, että se siihen sopii. Ja noilla ruuveilla tosiaan 3 kappaletta se oli tuossa.